ihan mielenkiintoinen päivä ollut siinä. Meillä on asiakaspuheenvuorot ollut mielenkiintoisia yrityksiä. Mulle Digian uusi tuttavuus, että on vasta niinku 2 kuukautta ollut nykyisissä hommissa, että sikäli oli ihan mukava tulla. Ja oikein mielenkiintoinen päivä on ollut ja mitä jäi käteen, niin ainakin jäi kovasti mieleen nämä asiakaskokemukset. Mä tykkäsin tästä konseptista ja se, että oli sopivasti vuorotellen näitä asiakaspuheenvuoroja ja sitten niin järjestelmäseuran omia. Lyhyesti niin hyviä esityksiä. Ja vanhoja ja uusia tuttavuuksia ja hyviä keskusteluita, oikein mukava päivä ollut. Integraatiot jäi mieleen tästä päivästä täysin.